Joo, eli toi kaikilla uusilla tankeilla yksi peli ihan täysin siis niin kuin noudata. Otin miesten S-urhatasesta, koska muuta ei ole. Ja käydään kokeilemassa, minkälainen tämä on. Eli kaikilla näillä uusilla tankilla, eli mä nappasin 1075 boksia ja mä sain 3 tankkia. Niin katsotaan, miten menee. Siis ei mulle mitään havaintoa, mitä nämä tankit on. Mä en ole katsonut mitään videoita tai mitään muuta näistä. Että ei mitään tietoa. Käydään kokeilemassa ihan suoraan. FishMSP. Uusia tankkeja näyttää olevan G-soja ja muuta näyttää olevan tuolla ja ISU 152 koota. Mulle hajuakaan niin mikä tää tankki on, mutta ei se mitään. Ja tää on vaan ihan täysin kokeilu yksi per yksi tankki. Joo. TD. Mä en tiedä yhtään, mutta TD pitäisi mennä. Tän näköinen vehje. Ja. Hyvä pene. Valoihin. Hyvä, hyvä. Mun mielestä mä olin puskan takana, kun mä ammuin. Kovin pitkään ole tuolla näkyvillä. Tiedävät, että mä oon tässä. Ai, mä en osu siihen. Joo, tuolla on varmasti poikkaa tuolla mennyt tolkutta koikkasen. Osuma. Ei näy, ei näy.
Me aiti tekee tuhoa tuolta. Ja plotti menee tuolla. Itse pitän täältä enemmän, mutta... Kiitin kautta. Ei niitä apua enää toista. Se on käytännössä kuollut. Ja skorpioni menee. No otetaan sitten vielä laukaus. Noniin. Ja sitten mennään. Hyvä, vähän tuossa on kuulia. Eikä mikään hirveen nopea vehjä. No niin, nyt meillä on kylkiosumat. Preskataan vettä tuleva. No joo, se on siinä. Kato, voisinko mä... No ei. En pääse ampumaan. Tän näköinen vehjä. Eiks tää kulta yhtään? Ei itse mä jopa meillä voi luoja. Hyvä, että ne ampuu. Wow. Ah joo, nyt on ottaa pois. No joo, ihan jees. Olet tollanen vehjä. Seuraava. Okei, ja sitten seuraavana otetaan toinen TD. Jästä sentä. Eli mikä tää tulee? GSO 1008. Mennään sillä otteluun. Miehistö on Valentan AT:sta. Eli joku nelostiiren TD, en mä tiedä. Pöytti TD:tä mulle ei siis käytännössä ole ollut koskaan.
Nyt on. Nyt katsotaan, mitä sitten tällä menee. En tiedä yhtään siis, minkälainen tankki tämäkään on, mutta kohta selviää. Kun vaan tämä jono tietysti menee tästä eteenpäin. Jono. Andon Battle. Kiva, kiitos, hei. Noni, eteenpäin, eteenpäin. Ja eteenpäin. Noni, jaa. Lakeville. Täyskasvatilainen ottelu, se ei ole yllätys. Se ei ole yllätys. No. Mistä olemme entässä? Mä en ole oikeastaan tällä puolella ollut koskaan. Mikä tässä on? Eli vedetään tuohon johonkin. Aloitetaan tuolta. Ai, tää on autoluodari. No niinpä tietysti. Olis pitänyt arvata. Kääntyykö tää kunnon 60? Käänty. Ykkö toi. Se on spiikari, mutta mulla... Aha! Mulla on vielä 20 sekuntia. Kuvalta. Tuolla on poilaskuja ja muuta. 13 sekuntia mun ei kannata vielä mennä ylös. No nyt kannattaa pikku edes, kun saa ladata tuota. Löyveä asti mä en näe. Ei pysty ampumaan pitkälle. Kaksi sekuntia klipin sisällä. Meillä tulee kaupungissa ongelma. Hokki on hengissä vielä, hyvä. Siis toi meidän toi keskitien hokki. Keskalle puita. Löyväys tuolla. Okei, tää on ihan taas klippi, eli tää ei mikään autoja aloita, mutta näin. Okei, selvä homma. Sitten vedetään tosta toi. Vedetään sitten lipas tyhjäksi. 40 sekuntia. Se on aika paljon. Käydäs klippaa joku. Ja itse on tullut yli tuolta. Kaksi bisontteja. Minkäs mä olisin klipattua kohta? Roketto LHM, ei kiva. Pitäisikö klippaamassa joku nyt?
korjaus nyt. Takaisinpäin. Tule mitään intoa lähteä tapamaan löyveä tai muuta. Takaisin puolustamaan. Defend the base. Hawken hyvässä paikassa. Mahdollisimman korkeat, kun pääsee ampumaan, niin kuva. Jaa, mä en saa mistä tosta. Mä saan T28. Nyt en saisi tulla näkyviin. Jotain aikaiseksi tällä. Sitten mulla on HP:ta vielä. Ja voidaan hyökätä. No joo. Mut tollanen vehje. Pistä sit seuraavaks samantien lataamaan se bisontte. Bisontte. Kyöpän kauan kestä joulussa, kun se update tankkaa rakennan. Battle. Samaan aikaan voidaan katsoa noin. Tuon mä laitan kummin, koska mä en pelaa niin monta ottelua. Tollanen ja... Tollanen. Joo. Autoluori TD. En käytännössä tykkää. Mutta toi... Tulihan vedetty tollakin sitten yks ottelu. Se on ainakin miestä tonne sit silvetty, niin se ei oo ongelma. Hyvetti hokki. Jaha. Bisonttei näkyy. Mikä on VK-168.01P? No idea. Bisontte. Onko tässä ihan jopa Space Dynamite tuossa tykkitoimissa? Okei. Hyökkäys. Täällä on kandempiassa ja
haittaa kans autoriivoreihin. Lupidu. Yksi aletti, mikä sattuu varmasti. Laitetaan noin kumoa, että jos joku tuolta tulee, niin... Okei. Ja sitten seuraava. Tik. Tik. Noni. Nyt on täys klippi. Tavisi tosiaan jotain ihan selkeä. Kandepesson ilmo. Meneekö yhtä pitkälle eteenpäin? Menee. Eli se on sitten tää idea tässä tankissa. Tätä holdaan tankkeja aivan liikaa jo tässä perissä. Saapui itse tyhjäksi. Nyt tulee kuolema. Mitä veikkaa, tai onko tulla tuosta? Ei noin. Aa, takaa tuli. No joo, se oli nopea. Ottaa vielä loppuspotin tuosta. Mä olin ensimmäinen, kun kuoli. No se ei ookin kyllä yleensä. No blokkasin mä 1500. Eli jollain tavalla hyvin. Nyt mulle ei näy EXP:tä tuosta. Mut joo, tollen oli bisontte. Pitäisikö tän katsoa, miten tää pelaa, niin ehkä sit on bisontte vähän paremmin. No, mut joka tapauks tän näkönen tankki. Mikä on T4-2? Mut joo, en viitsi tän enempää tästä. Okei, tuossa on vielä tämän äskeisen ottelun niin, tulokset. Ja no, ihme hyvin. Tuolla, vaikka hengissä en ollut muuta kuin 2 minuuttia 40 sekuntia. Se nyt ei ole mitään yllätys mulle. Tuossa on vielä noin. Ja sitten kävi tällainen, että mä löysin vielä 2 uutta tankkia mun tallista. Eli joku poljaskue ja sitten tällainen todellinen umilus. Ja AM30P, niin se mies ei ihan käynyt, mutta mulla oli ylimäinen tuossa petanepantteissa. Mutta sitten Patsatti 25T, niin kävi suoraan tuohon Bollaskueen. Taas tuolla nopea ottelu, eli nämä 2 vielä pitäisi petästä läpi, niin sitten on kaikilla päästä 1, ja sitten Clout menee aina, kun painaa nappia, niin menee läpi. Eli tällainen. Mutta joo, tuossa tuo edellinen ottelu. Edellinen ottelu oli tossa. Eli tuossa. Shots fired 3. El Halluf. Joku pojaskue tää on, eli tää on tossa todennäköisesti joku hemmetin autolaari.
mitä on ihan tarpeeksi kyllä. Mutta tämä on varmaan nopea. Kaksi on tossa, tuon näköinen vöhjä. Ja kyllähän me tonne lähden menemään. Kääntymissäde ei ole mikään kovin hyvä. Okei, mulle tarpeeksi taustattu keiri, sit mä jään tähän pusikkoon. Intercrypt Reload on ihan kiva. Lynksi vetelee tuolla. Ennen kuin tuo 4-4 on asemassa, niin mä en lähde mihinkään tästä. Lynksi kun vetelee tuolta, nyt saadaan näkeviin täältä. Ei pysty ampumaan. Nyt on varmaan keskittynyt tuohon. Ei! Älä jää siihen kiinni. Kummatkin on tehty hyvä. Hyvä. Nyt kun toi menee tuolta, niin mä saan todennäköisesti täältä sitten laukaukset noihin kahteen. On se siellä, mutta mä en tästä sitten siellä saa osumaan. Siinä on lähtenyt pää irti. Katsotaan, saanko mennä kyllä tuohon STVPn tuosta. Saan, tuossa koikko, niin. Yksi aleti. Koipian G ottaa musta ilmat pihalle ihan just. Ei ottanut.
PS3 oli meillä lujaa silloin niin monta tuolla takaa puolella, ettei mitään rajaa. Lähetään sakeen toi plotti toi pois. Ei tuli juurikaan damagea, mutta ei se mitään. Tosta spotit vielä. Vitut hypätä sen päälle. No ei hypätty. No, mut tollanen ottelu. Tolla vehkeellä. Lubi. Voitto. 300 damagea. No okei, 400. 376. Joo, mä sanon hypätä sen päälle, mutta mä en ihan ehtinyt. Eli noin. No voidaan katsoa kohta. Mä laitan ton vaan tosta vielä niin kuin ottelemaan. Eli Teamskoe, tuskin oli, eikö mä noin nopeasti ottelua päässyt, ei. No joo. Holiday Ops bonus, rahaa tuli jonkun verran, mutta kun tossa ei tullut mut kaatoja paikkoja, tullut hirveästi ammuttu. Lynx-aktivissa jäävät spotit, no ei sattunut mut kuin 1100, mut se teki enemmän damagea kuin minä. Tollanen vehjä. Ja nyt päästiin otteluun. Joo. Ei, kun tää on kutostiäin. No voi hemmetti. Eihän nyt tällaista kukaan ollut kauppialaa. Voi ei. Okei, sitten otan Summer Jape, eli niin mä sain 4 tankkia, 8 ja sitten joku tällaisen Apple 10, eli joo. Täällä nyt ettei yhtään mitään taas autoluoreja, ei voi luoja näitä, näitä autoluoreja, mikä tässä pelissä on melkein puolet. Ja oleks mä heavy? Ei, mä oon mini. Joo, niin toi, eli 70, eikö hetkinen, no niin, 100, niin 3 pelitankkia. Siis sinänsä oli jo oikein loistava vetää, mutta sitten taas, jos ajattelee, kuinka paljon tulee pelattua, niin no joo. Eli sillä tavalla. Pitäisikö mun jäädä tähän, minkä saa kandeppi tässä on? No ei mikään kovin eikoinen, vaan pitäis kommentti. Mä menen tonne. Sieltä tulee kraa, no joo, tulee sit muutenkin ajattia, niin mennään nyt sit tonne. Mä luulin tossa, että äkkiä kasit jäi. Ei oo. Ei oo, ei. Okei, tosta puskasta ei voida ampua, koska kandepässä ei riitä. Nyt vaan näkyvissä. Kohta tulee arkea. Aha. Polkku lähti siinä. Kaksi kuulaa olisi vielä.
15 sekuntia vielä. Ladataan. Ja eteenpäin, koska näin tästä tuli tällainen, mitäkään noi tuo tekee. Loitelin ottelu. Mennään ampumaan sitten niitä, eikä siinä muu auta. Saadaan ehkä lipasta liennettyä sinne. Onni. Eli tällainen ottelu tällä tankilla. Au. En lähde hakemaan enää tuota ajatelmaa. Joo. Pysytään ringissä, mutta kaptoja pointtia pois. No niin, tällaista. Eli siinä oli toi meikäläisen, mitä tuli noista Holiday Opsista saatua. Niin, että no joo, tämänkin tulee laittavasti joku tällainen, mutta hyvä tuli laittua tähän tämä joku lumakamo kiinni, mikä tuo tallissa oli. Mutta tällainen, niin, ei muut kuin jouluodotusta ja niin edelleen. Miltä tämä nyt näytti. Tuohon tie oli aika kova. Oho. Sieltä vedettiin jonkunmoinen. Taas tuon rekordi. Pyös näytettiin 4 tonnia vaan. Se veti kyllä aikamoista. Aikamoisen vedon tuolla. Mutta joo, tässä oli tämä meikäläisen tuollainen. Niin kuin joku ottelu ja tuossa on vielä noin statistiikat. Näin. All right. Okei. Pistäis yksi tällainen vielä niin kuin kaupan päällinen tähän näin. Bugi ja edelleen pelkki assaltti. Koska tästä ei enää tule video, koska myin tämän tankin jo pois. Eli tää on ainoa bugi, mikä tässä nyt tulee. Ja mitäs tässä nyt sanois taas vissiin, muistaakseni puolalainen ja tier 6 tankki, tosi komea tankki ja eilen pelkissä ja sitten katsoa, eli tässä on jopa 5 tier ja vastassa 5-6 eli 7 asti. Ja bugilla mennään ja sitten tässähän on siis jonkunmoinen derppi. High explosiveita ja niin edelleen. Ja sitten tässä on sitten kultakuulia, mitä tuskin vitti edes käyttää. Ja tässä tehtiin ensimmäisenä niin, että ajattelin, että mennään eteenpäin, mutta sitten mun pääsin miettimään, että hetken mä haluan taustatukea myös. Eli mä ajan tästä nää rikki, jotta mä pystyn tukemaan tonne tänne ysilinjalle. D9 pystyn tukemaan tästä. Tää oli niinku se idea, mitä mä tein tän. Ja täällä ollaan suht suojassa ampumassa.
Mulla oli tuossa paljon reploja tuolla, mutta mä en tiedä mitkä niistä nämä toimia, mitä mä oon näyttänyt niin edelleen. Niin nyt on tullut pelattu vähän sen bottia, mutta ei nyt mitenkään kilpeen paljon. Yleisesti ottaen peliaika on ollut mulla aika vähässä loppujen lopuksi. Nyt on ollut vähän enemmän aikaa, mutta sitten on tullut taas pelattu jotain muuta tai jotain tyylistä näin. Mutta tuossa alku otetaan hyvin rauhallisesti. Meillä on Taika ja STLV tappelee tuolla E7:ssa. Ja sitten tuolla meidän spotteja tuolla nollalinjalla, niin mä otan niin ottaa tämä näkyviin. Ja koska vihollisella on kumminkin, niin muutamat nopeat tankit. Tuo näkee. Ah! Mitä? Oni! Ei siitä läpi kyllä näe tulla. Mutta se kyllä, sitä voidaan tulittaa. Niin kuin näkyy, niin se on 8+, ei mene läpi, se ei mene läpi. Ja mieluummin tohon, se meni läpi. Pikkuhiljaa otetaan sitä HP:ta pois. Aha, kato. Sitten lähti hattu päästä. Tuossa olisi voinut vaihtaa noin kultakuulat läpi. Kultakuulat, jos on ehkä tuosta läpittä, mutta meni se noinkin. Sitten tästä näin kokeillaan muutama pitää pusikoiden läpi, tässä voi käydä kysy jotain. Pikseli. Eli tähän ajettiin, tähän jäätiin. Sitten mulla olisi ollut tuossa jotain meinasin tehdä, mutta siis unohdin pistää nautokset päälle, me itseasiassa ensimmäistä voittoa tässä yksi päivä eilen, niin 21 peliä ennen kuin tuli voitto. Se oli niinku, sen jälkeen mä lopetin, kun se voitto tuli. Niinku jotain käsittämättä. Nyt päästään jotain eteenpäin, kun noin pikkas otettu pois noita, niin päästään täältä pikkuhiljaa hyökkäämään. Ja sitten tuossa tuli SU-85 tuli perässä. Katsotaan se vaikka tuolta jotakuta lauottua. Nyt kun on KV2 sun muuta menee eteenpäin. Ikkunan läpi ei mennyt. Taisi ikkunasta, ikkunan aukosta. Mitä näkyy? Näkyykö mitään? Täällä on yleensä aika monen kämppi tuolla A7890. Ne on ne pelottavimmat kohdat. Ha. Tässä on 85. Ei mene läpittä, mutta tekee se nyt jotain pahaa sillä. Ei kaikkea ei voi saada. Pidetään sitä tässä näin niin itsellä suojana. T20 päätti lähteä. Suojataan sitten sitä siellä. Aha, ei taitunut. Joo, mutta tää on tossa pukista ainoa ottelu. Niin KV1 tuolla. Ei osunut. Pysyppä tärkeässä vähän aikaa. Noniin. 85 on vielä jossain ja sitten meillä on vastustaja vielä. Aha, ajatellen. Okay.
T3485M, todennäköisesti niitä paljas pelaa, no joo, jos tapoistakin päätellä, T1 Heavy. Tuo 85 tossa osaa pelata, mutta nyt sillä on vähän liikaa tekemistä. Jäädä pusikkoa katselemaan, jos vaikka näkisin jonkun, mikä... Ei osunut. Tällainen ottelu bugilla ja tuossa tämän näköinen tankki, eli tosi komea. Ja seuraavana taas oli joku, en muista mikä, mutta sen mä ostin jo talliin. Eli näin, mutta tosissaan niin nyt on joulunpyhät pikkuhiljaa ohitte päitä ja sama niin, uusi vuosi tulossa ja niin edelleen. Mutta tässä olisi parempi kuin viime vuosi. Näin. Siis oli kuittaa.